Mä teen mun YouTube-video. Nyt tän pitäis kuva. Onni, laita hiljemmalle. Mä voin. Mä tiedän. Koska mä osaan käyttää tämmösiä. No jossakin näissä reunoissa. Missä ihmeen kläänissä sä oikein oot? Häh? Miksi sä oot jossain tällaisessa kläänissä? En mä tiedä. Tän mä halusin tänne saamaan. Oota. Oota, kannattaa upgradea tää. Tänne mä vielä. Mä voin ihan sulla rahaa tässä. Sitten on vaan mä voitat näet kaikkia täällä. Joo. Pane hiljaa. Kaikki tässä. Mutta on aika vaikea, kun ei ole niitä puolista. Oota. Kuka on ihan puutuuri, mutta ei niitä koskaan. Mä voidaan saada tähän puolella. Joo, kannattaa on pelattu. Oota. Me pitää vaan puolustaa, niin se saada konekkoidurin kannalleen. Kävi kaikki kelerin edes. Mistä toi vetää niinku minipota? Se on ihan hirveä. Se on aika hyvä. Se on hyvä, mutta aika huono HP. Se on kyllä aika hyvä, mutta se huono HP. Joo, katsotaan. Me saan tänne yhtään. Mä en yhtään varmasti. Mä en yhtään varmasti. Mitä me tehdään Erik? Kyllä, ei kerrota. Sun kannattaa donoa. Oota. Mutta sä voit laittaa tänne donoa. Mitä korttia sä haluut? Häh? Mitä korttia sä haluut? Mini-Pekkaa. Vaikka. Oota. Missä sä oot pääsis ihan suurteessa kläänissä? Häh? Miksi sä oot jossain tällaisessa kläänissä? No kun en mä tiedä. Voitko sun laittaa sut jonkin toiseen klääniin? Okei. Koska toi on ihan surkea. Mä voin vaikka laittaa sut samaan klääniin, missä mä oon. Miettikin. Ja sitten. Joo. Täältä pitää etsiä vaikka. En tiedä miksi on jossain näistä. Oota. Muuta. Etin onks täällä sitä. Oota.